tästä molemmin päin. Eli saadaan kaikki ne nivelsiteet, mitä täällä on, niin liikkeelle. Ja sen jälkeen otetaan olkapää, eli pannaan peukalla tuohon olkapäähän kiinni, pyörittää taaksepäin ja pyörittää eteen. Toiselle kädelle sama homma. Lähdetään ranteesta. Saadaan se liikkeelle. Kyynärtaive. No niin paha kehittyy tässä kasetta. Moottorisähän talvella. Hyvä, ja sen jälkeen olkavarsi taas lähtee. Kahjat pystyy vehnä. Suuntaan. Sitten koetaan pyörittää eri suuntiin molempia käsiä. Tekemään. Otetaan suuntaan väliin. Sisäänpäin ja ulospäin ja koko ajan kädet pysyy polvien päällä. Avatonta tilaa. Onko väsyksissä? Onko väsyksissä? Neljä kertaa miehen ja sääkäs liikkeelle. Irtä lähtee. Toinen tekee, toinen tekee. Olkapää kääntyy kaksi. Kolmas käydä, toinen käydä. Äiti tuu pyyhkiin. Eikä istuta sen kantapään päällä. Heikka. Ja istut kantapään. Selkä suoraan, niin katsotaan suoraan. Tää napaa kohti polvea. Napa ei oo naamassa, se on tuolla patsassa. Selkä suorana ja polvea jalkaa. Napaa kohti mattoa. Suoraan hullu.
Täältä ei sitä saa kuvata. Vähän kerran, mutta en tajua, miten me voidaan. Tätä meilläkin on selkäytö. Tää selkäytö ja tää jalat pään taa ja polvet korvan viereen mattoon. Tää on hylje. Pakaran leikkä. On jalka maahan ja siellä makaa. Jos ei tunnu, niin sitten vaan lisää nostaa tätä. Katsotaan kaikki nyt kuinka se etumainen jalka on siinä, missä se nilikka on. Käännä sen jalkaa, mennä sivulle päin. Tää on yleensä jääkiekkoilijoilla vähän semmoinen jäykkä paikka. Sä meet tähän näin, tää jalat näin. Näin jalka tuohon. Just niin ja sitten siitä painat yli sinne niin. Se tuntuu tänne näin. Juman kautta. Joka puolelta täytyy kuvata. Ja nostakaa niin lantiosta ylöspäin oikein ryhdikkäästi itsenne pystyy. Silmät kiinni ja kuunnelkaa mitä siellä jalvassa tapahtuu. Jos joku ei pysty tähän asentoon, niin ei me ruveta täällä niin anatomisia leikkauksia suorittaa. Että soveltakaa siltä osin, jos sattuu. Sitten istukaa niiden jalkojen väliin. Katsokaa ramien. Pakarat menee näiden säärien ja jalkaterien väliin. Tää on aika kimurantti veny. Ei joskus nuorempana osassa. Ei me Loistavia liikkuvuuksia teillä pojat on. Ootte kyllä hyväkuntoisia, ootte hoitanut joskus hommia. Hyvä, ja päästäkää varovasti käsiä avulla löysäksi. Sitten varpaiden koukistajien ja ojentajien juttu, niin käännä varpaat nyt siitä siinä alle. Näin päin. Näin just sillä päin. Ja istuspäitten päälle pakarolle. Aika herkku liike. Aika herkku. Ylävartalo on aina pystyssä. Ja Pete istus. Hyvä. Riittää täältä. Räätälit istunto, katsokaa ramista mallia. Kantapäät kohti nivusia. Ja käsillä painetaan polvia kohti lattiaa. Hei, käsillä polviin. No nyt, näin. Lähemmä. Kantapäät niin lähelle nivusia kuin saat. Ja sitten voi käsillä tehostaa niitä polvia kohti lattiaa. Edelleen yritetään pitää ylävartalon niin pystyssä, kun se tämän liikkeen suorittamiseksi on mahdollista. Siis tämmöiseen venyttelyyn kuuluu ihan olennaisesti rauhallinen hengistely. Yleensä nenän kautta sisään ja rauhallisesti suun kautta pois. Mutta älkää ylitehostako, ettei tuu sellaista tilannetta, että alkaa pyöriä. Mikä voi tulla harjoitukseen. Taivuta lantiosta ja pistä sormet sinne varpaiden taakse ja otsa sinne sääriin. Ei nuo voi päästä. Hyvä pojat. Teillä on kyllä todella yllättäviä liikkuvuuksia joillekin. Nilkat on yhdessä. Nilkat on, joo, ne on vierekkäinen jalo. Ei mitään noilla. Yritä. Ottakaa vaikka pikkusen joostaan niin kuin milliltä pikkusen eteenpäin, niin huomaatte, kun alkaa elimistö antaa periksi.
Ja kun joka kerta lähtee siitä yhdestä millistä, niin kohta senssiä saa. Ja paina sitä jalkaa alas ja paina otsa siihen polvestiin. Ja sama toiselta puolelta. Tää tehostaa takareita, pakaraa, selkää. Selkässä. Käsi täältä tänne näin ja otsa polveen. Ja samalla painat sitä jalkaa sinne alas. Noin. Polvi suorana. Ja toinen käsi on tavallaan toimettomana. Toinen käsi on toimettomana, ei sitä tarvitse. Pää alas, älkää jäpittäkö hartioita. Kädet kantapäin. Pää alas. Hyviä suorituksia. Älkää jännittäkö niskaa. Antakaa pään roikkua sen suoraan sinne nilkkoon ja yritätte saada sitä päätä roikkuu rennosti sinne mukaan. Ei kannata niskaa ja hartioita jännittää yhtään. Jalat on vierekkäin. Ja ihan rauhallisesti ylös. Ravistakaa hiukan jalkoja. Taita polvista kantapäät yhteen. Okei. Tätä. Ja nyt kun ne jalat siinä on, niin yritetään saada polvia kohti lattiaa. Muistakaa pitää lantio maasta, ettei se käänny. Joo, se ei saa kääntyä tukemaan. Toinen jalka on suorana tossa. Mä katson koko ajan tätä mun ystäväni silmiin, koska mä palvelen nyt häntä. Tässä ei saa sattua. Ja kun me puretaan tää juttu, niin näin. Tää on vähän voimaton tää lihas, koska se on ylipennyt. Ja jo pelkässä siinä, että se jalka rämäytetään alas, voi sattua vaihtaa. Tuu siinä. Yritä pitää jalka suoraan. Jalka suoraksi. Se vääntäminen ei ole se ykkösasia, mutta sillä tehostetaan sitä asiaa. Tuntuuko hyvältä? Vaikka itse asiassa ei se vielä se lämpi ja se lihas itse tuntuu vähän. Näin. Eli kato mun jalkoja, mun rintakehää, mun kättä ja kun mä puran, niin. No ja ihan hyvä. Tästä polven yläpuolelta painan rintakehän ja katseeni on koko ajan tuonne Ramin silmiin. Ja tässä 15 sekuntia. Painetaan täältä toista alas. Yläkehon painolla painetaan polvea. Ja edelleen purkaminen. Hei, tää. Mene sinne ihan sivulle, paina rintakehän siihen polveen. Sä käytät ylävartalon painoa sinne tukeen. Ja kaveri pitää sanoa, koska ollaan lähellä. Katsokaa silmiin. Hei, tällaisia aktiivisten ja passiivisten vedotuksien jälkeen ei koskaan saa monesti tehdä nopeussuorituksia. Älkää juosto, älkää rullahuistelko kovaa, älkää tehkö mitään nopeita suorituksia. Se liha yleensä ottaen poikkeus hiukan häiriintyy tästä venyttelystä. Se lihaksen toiminta ei ole ihan ennallaan. Oikealla kädellä. Laske hitaasti 15. Älä
rauhallisesti annetaan tulla alas ja saatetaan matkoon saakka. Älkää näin taivuttako sitä sivulle päin, vaan lantio ei saa nousta. Meillä on täällä. Lantio ei nouse maasta ylös. Painin alas sitten nilikko. Nilikosta, nilikko, mikä on nilikko? Siitä niin alas. Noin. Ilman lyhytyksiä. Hei, molemmat polvet lattiaan, teillä pitää olla hyvä tasapaino, että te pystytte pitämään sen jalan. Mennään tää polven kohdalle edelleen aika tukevaa asentoa. Käytetään käsiä näin, että polvilumpio jää tänne. Nämä sormet tukee hyvin jalka vastoin suoraan. Jalkaterä on maassa, tää on tämmössä kulmassa. Mä lataan kaikkeni tähän, mä ravistan tätä niin terävästi kuin mä saan. Ja 5-6 kertaa ja toinen jalka. Laudan pitää olla aivan löysänä sen. Minä tuen täältä ja tässä täytyy olla vastuuntuntoa tässä asiassa. Mä vaan näytän, te ette tee tätä. Mutta katsotte tuota vatsaa ja sitten kun rami päästään alas, niin alas saakka saa päästä alas. Kun hartiat on koskettanut, niin sitten jaloilla loppuun. Mutta te ette tee tätä. Tää vaatii vastuuntuntoa tehdä. Otetaan seurauksen käsi. Niin nosta kädet tänne ylös. Levyinä suorana. Tästä venytys. Noin 15 sekuntia. Tää voi olla variaatio tästä asiasta. Jos tuntuu inhottavaltakin, voi käyttää myös näin. Mutta tää on itselle vaikeampi asia. Mä tykkään tehdä tän nimenomaan näin. Jalka tonne pakaroihin kiinni. Ja tästä me pidämme venytyksen yllä. Mä vähän vedän näitä käsiä samalla ylöspäin. Ja rauhallisesti annetaan taas tukea, kun kädet menee eteen. Kämmenet päällekkäin. Otan täältä otteen täältä alta, ranteesta, akinan kasvilta otteen ja toinen käsi tänne hartioihin. Ja kuuntelen koko ajan lähellä, mitä hän sanoo, koska ollaan siinä. Onko nyt? Ja hitaasti 15 laskien. Tää täytyy pysyä koko ajan hanskassa tämä asia. Ja rauhallisesti taas auttaen pudotaan alas. Tekää selkää suorana. Selkä suorassa, ylävartalo pystyy. Älkää päästäkö ensin selkä suoraan, sen jälkeen Saataanko täältä näistä sen? Selkä ensin suorana ja sen jälkeen lähdetään. Renkkas on näin. Selkä suoraan, lantiosta lähtien. Nämä on tärkeitä asioita. Nämä on raskasta, jos on hidastettua. Tässä on aika hyvä. Ei yhtään sen enempää nousta tuolta kuin mahdollista. Hyvä. Tää on jo raskaampaa lihastelua. Oikein kunnon pohjus. Nyt tossut irtoaa jo 5-10 senttiä. Paino tulee vuoron perään jalolle. Tääkin on voimaliike. Tää on ihan voimaharjoitus. Nämä samat asiat voi tehdä etuperin ja takaperin. Näin. Nyt ollaan jo tekemässä todellisen voimaliikkeen kanssa. Näin. Ja silloin kun tila on sama takaperi. Sama takaperi. Näin. Hyvä malli. Tee vielä pari, niin kaikki niin. Nyt toisinpäin, eli se tulee selän kautta takaperin. Näin. Ja jos toi ei vaadi ketteryyttä, niin mikä vaan. Näin.
Eli näin. Nyt tulee niinku tää vatsalihasten osuus tässä niinku ihan ylivoimaisesti sen lisäksi, että tää on kettelysharjoittelu. Jumalattoman kova lihasten. Ei kun siellä ei oo, mutta sen takia Rami näyttää, että niitä voi tehdä myös pystyssä. Et ne, jotka ei pääse paskalle, niin kokeillaan. Tehkää ihan rauhalliseen tappiin. Seuraava lähtee vasta liikkeelle, kun kaveri on viimeiseltä renkaalta lähtenyt pois. Okei. Hyvä, seuraava. Hyvä. Siinä on enemmän mallia kanssa. Tää ei ollut. Mä haluan alkaa. Hyvä oli. Hyvä lähde uudestaan vaan. Ei kannata pitää kiirettä se homman kanssa. Ei maltilla lähdette liikkeelle, ei oo kiirun kanssa tekemässä, vaan huolellinen suoritus nyt. Se on tärkein asia. No justiin. Oikein hyvä. Hyvä oli Pete. Ääntiä tasavauhti. Hän on kauhean kova aika. Siitä läpi ja kävele takaisin. Joka astuu ketjun päälle, luultavasti menee turvaan. Tuohon suuntaan sivuttain. Joka toinen. Hyvä nyt. Just näin, käyttäkää käsiä tasapainoa ylläpitämään. Vähän on lyhyt rata, mutta yritetään. Aloitatko munalta? Noin! Molemmat jalat käy. Noin. Jalat. Noin. Molemmat päkiät käy nopeasti siellä välissä. Noin. Noin. Tums. Koko talo hei. Kevyesti, pehmeästi. Nopeasti. Vieksikää. Ne voi tietää yhdistelmiä. Yksi kertaa joku, 2 kertaa joku, 3 kertaa joku. Sitten vasemmalla 3, oikealla 2. Aivot kautta teknistä. 90 asteen hyppy. Väkiä kosketuksella koko ajan kiertää. Lähes suoraan rintapuolelle lähdet kiertää. 1, 2, 3, 4. Aina 9 astetta kiertää. Näin. Seuraava 180 ja lähdet jommalle puolelle seuraava. Tää idea on nimenomaan kääntäkää niin paljon jalkaa kuin hyvä! Loistava hyvä! Aivan loistava!
Tää on lähempänä sitä, mitä mä tarvitsin. Pysähdy siihen kulmaan hetkeksi ja sitten seuraava. Näin just. Nyt pojat tekee ihan oikein. Lyhyt pysähdys ja seuraava lähtee. Oikein, tasan, hyppy vasen, oikein, tasan, hyppy taaksepäin. Okei, nyt on jakelu. Näitä voi yhdistellä näitäkin ihan siis, ei ole niinku mitään rajaa. Ei myöskään tällä radalla ole pituudella kauheasti paljon, kunhan se ei kestä 10 sekuntia kauempaa. Toiminnan, se on noin 10 sekuntia sen suoritusaika. Kun nuo välit vedetään pitkästi, tulee sellainen räjähtävän voiman tarve siihen. Sitten on oikein todellista hyvää. Lähinnä niin kuin ideavarastoa vaatii. Hyvä. Erilaiset tämmöiset rytmijutut, nämä on aika tärkeitä, että näitä vaan pitää varioida aina uusia ja uusia muotoja. Rami? Joo. Hyvä Pete. Hyvä Pete. Hyvä Kalle, vähän enemmän keräksen jälkeen kun sä tuut. Noniin. Hyvä. Ja jatka Ukemi ja Ponnari. Se on ehkä parempi kuin sellaista. Joo. Kauan sun. Ketterää liikettä, väistäkää, väistäkää. Välillä painopiste alas. Nopeat suunnanmuutokset. Toisinpäin pelastus, etupuolelta takapuolelle. Vaihtuuko? Ei. Joo. Tänne jalan. Jäikö mä? Sisäpuolella. Mikä se raja oli? Polvesta? Polve ja nilkan väli. Taistele, Rami! Kuka se? Niin joo! Hypp.
Hyvä, tehkää. Hyvä. Just näin. Ja sitten yritätte tehdä saman juoste. Kevyessä juoksussa kuopasette. Raaka rinnalle veto. Keppi kulkee lähellä vartaloa. Muistakaa ranteiden kääntö, kyynärpäät ulos. Ja kevennys polvista. Raaka tempaus, leveä ote. Polvien alta. Suorille käsille ja joukolle. Suorille käsille ja joukolle. Tempaus vala. Tanko ylhäällä, pään yläpuolella ja niin syvään kuin se menee. Tempauksen alle menoja. Keppi pysyy paikallaan sekä alas mennessä että takaisin tullessa. Se on se idea. Hyvä Kalle. Hyvä Tuomas. Oletko oppinut tätä asiaa jo? Polvien suunta kohti jalkaterieni varpaita. Hartia veto. Nyt jalat saa huilia. Otetaan ylävartaloon. Noin. Mahdollisimman tehokkaasti ylös saakka. Militär. Keppi kulkee pään etu- ja takapuolelle ojennetuille käsille. Ja rytmittäkää pään avulla vähän sitä liikettä. Ei kannata nenää, rustoja hakata eikä leukaa. Vete lähempää naamaa meneekö? Riittää. Jalkojen asento, selän ojennus, militär, Julle good morning. Mut jaloista lähdetään, ne on niinku kunnolla. Muistakaa toi polvien joustaminen, pieni kevennys. Ne ei oo lukossa hei. Noin. Lähtötilanteessa Rami ei oo lukossa. Hyvä. Aivan kevyesti polvet niinku auki tänne eteenpäin. Silloin ollaan etupainoisesti siellä vaaka-asennossa. Ota sivulle vielä. Muistatko tän sivulla? Pari kertaa molemmat puolet, et jää vähän muistiääriä. Tää on raskas liike. Ja ota sivulle vielä se sama. Ja keppi kulkee edelleen pään kiinni, että ei takka. Lantionivelu liikkuu erittäin hyvän Rami. Kyynärpäitten suunta. Ota
Ota ranteiden kierto siihen. Laajaliikkeinen ranteiden kierto. Ylävartalo tukee tätä liikettä niin kuin näette, ettei kipsata itsensä ihan pyykkiseen. Siitä se menee. Vaan myötäilkää sillä kropalla sitä liikettä. Vertikaalikierto. Tälle tulee tehoa sitten kun meillä on painava tanko. Kepillä tää menee helposti, mutta katse saatto. Vastaanota katseella ja saata katseella. Tää on maalivahdille tärkeä asia aina, että katse seuraa väliin. Täältä näin pistätte pallon pomppauksella kiinni. Takaa vauhti pomppauksella kiinni. Seistä vai? Ei, kun vatsalla. Te olette valmiina asemassa. Pallo on rinnalla niin kuin koripallo ja pompautatte sen tahallaan siihen lattiaan kerran siihen väliin. Ja sitten liikkeelle. Jos pääsette yhdellä pompulla, niin hyvä. Silloin siihen tulee kunnon voima siihen heittoon. Noin. Lähdetään edestä työntää, ei käännitä. Edestä työntää. Sen yhdellä pompolla, niin hän ottaa kiinni, menee siitä samasta vauhdista taakse ja tulee ylös ja pompauttaa. No niin. Näin. Jatka vatsaa. Näin. Ota hei siihen vatsa ensin ylös ja loppukäsillä. Niin. Vatsalla ylös ja loppukäsillä. Näin. Vatsalla ylös. Hyvä jätkä. Loistavaa. Hyvä. Yhdellä pompolla se on kaikkien parasta toimintaa. Se räjähtää käsissä. Vatsalla ylös ja käsillä loppu. Hyvä. Mallis riittää. Nosta ylös. Paa pallo jalkojen väliin. Paa pallo jalkojen väliin. Tukevasti. Tukevasti. Hyppäät ylös ja heität sen pallon tonne kaverille. Passaat sen jalkoihin. Sun täytyy keskittää koko tahdon voima. Se ei oo helppoa. Näin. Kaveri ottaa kiinni. Sitten muutama reissu. Nyt ei enää hätästä yhtä pomppua. Se on liian suuri vaatimus. Hyvä. Minä on maata. Ylöspäin ja... Saanko mennä maata pitkin niin kuin... Saa, ei se on mennyt. Ei, älä yritä sitä työtä. Lähdetään ylöspäin. Sen, miten se pallo liikkuu sille yleensä. Hyvä. Tärkeintä vaan. Molempia osua pallon pintaan yhtä aikaa. Pitää olla hyviä heittoja. Älä heitä niin korkealle, se menee liian pikkuun. Hyvä. Hyvä. Seuraava on helppo. Me päin makuulle. Näin päin. Mä tuun tähän hajareistaan jalat yhteen. Ja kun sä tunnet, että pallo alkaa vieriä, niin koukista polvesta jalkasta, niin se pallo tulee minun päin. Tästä lähtee. Ei kun sitten kun se on siellä jalkojen päällä. Kun sä tunnet sen nilkoissa, niin sit koukista. Tästä. Äärimmäisen tehokas. Tästä täytyy luottaa kaveriin. Kaveri pitää hoitaa se oma homma. Jalat vierekkäin. Ne ei voi olla itsellä vaan kuin sikavälissä. Odottakaa niin kauan, kun se pallo painoo teidän nilkoilla. Nyt pallo pyörii tästä näin. Toinen antaa, toinen ottaa ja lantion korkeudelta. Ja sitten seuraava vaihe on, kun me viedään se täältä ylöspäin. Nyt lantion korkeudelta. Ei oo väliä. Näin, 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 näin ja suunnanvaihto.
Hyvä. Molempiin päin hetken aikaa. Katse lähtee aina. Katse antaa saattaen ja hakee. Katse hakee, katse saa. Hartiatasolle. Pidätte sen niin ylhäällä suorin käsi kuin saatte. Edelleen sama lähtötilanne, mutta noin. Mutta pidetään se siellä ylhäällä, eli tää rintalihaksien osuus. Noin. Vähän on teillä pituusero, mutta hyvin pojat toimii. Hienoja. Artan suun. Ja riittää mallina, ottaa seuraava. Ottakaa vähän etäisyyttä edelleen selikkäin ootte. Toinen nostaa ylös. Ja sitten kun sä oot saanut sen ylhäältä, niin kumarrutet. Sitten annat täältä. Kaveri nousee, antaa sulle. Rauhoinen taas. Anna. Olkaa ihan selväkkäin. Näin pyörii ja molempiin suuntiin. Välillä vaihdetaan toisinpäin. Hyvä. Hyvä. Seuraava. Lyö pallo lattiaan, tee syväkyykky, ota kiinni ja hyppää perään pallon kanssa. Näin. Pallo lattiaan, syväkyykky ja hyppää pallon kanssa ylös. Lyökää korkeammalle se lattia, vähän voimankäyttöä siellä. Te hyppäätte vähän niin kuin hakemaan sitä palloa sieltä ylhäällä. Ottakaa laaja liikerata. Käsi käy niin ulkona kuin uskallatte. Sitten rupee helpolta tuntuu, niin pannaan katse ylös, ei katsota sitä palloa. Ei ne ylös, vaan eteenpäin. Joo. Ja riittävän kauas, koittakaa heittää se sillä lailla niin kauas sinne, että joudutte ottamaan sen sieltä kaukaa. Seuraavaksi jalka ojentaen toinen kulma. Pallottaa tässä toisella kädellä. Sen jälkeen toinen puoli. Kauemmaksi. Kaikilla kauemmaksi. Ottakaa sormilla kiinni sen. Hei. Ottakaa sormilla aina kiinni. Näin. Aina vaan. Hei, sivulle. Seuraavaksi eteen. Pitkä askel. Niin pitkälle eteen kuin pääsette. Ja pallo käy. Ja molemmat. Ottakaa sormilla kiinni pallo. Aina suljette sen nyrkkiin. Sormet mukaan. Hei, suljette sen sormilla, kiinni, alas, kiinni, alas, kiinni, alas. Sormet, käsien ja sormien lihakset, ränteet mukaan. Heittäkää yläkautta. Ei oo kiirettä lähtemään perustorjunta-asento ennen heittoa. Vuoron perään heitto ja kiinni kahdella kädellä. Loistavaa. Seuraava. Mikä metri lähtee oikealla? Sä sulla tuolle puolelle, sinne väliin vaan ja tilaa oikealle. Vähän harvoin. Tää on vähän joustoa pohdiin. Tää on hiissauksen esiaste. Ja molempiin päin. Ja tätähän voi nopeuttaa vaikka kuinka. Koko ajan joustetaan ja haetaan sitä hyvää tuntumaa siitä. Näin. Kun sun kädet valmiin, heitä oikealla, ota vasemmalla, heitä vasemmalla, ota oikealla. Haastetta niinku selkälihaksille. Tässä usein on hyvä auttaa toisen, ettei tätä palloja hakee. Ja
joku 6-7 kertaa peräkkäin ja vaihtaa. Ja sit kova tempo. Ja hyvä variaatio on tästä, sä saavutat tuosta ääriasentoon, että se joudut niinku keikkuun paperoiden varassa. Nämä 3. Harjoitellaan näitä kaikkia. Vaikka meillä on minkäänlaisia puutteja. Sitten me kaverin päälle. Harjoitellaan, että kohta meillä on puolta vähemmän väkeä. Älä siellä ei Lassi tehdä. Jatka sieltä. Perustorjunta asettu ilmeisesti tässäkin pitää. Kyllä. Alaspäin tuomassa asentoon. Meidän täytyy pystyä pitää lihastyöllä tää torjunta. Ei vete. Niinku huomasit. Tulee erilaisia kolmistustarpeita, vastaantuloja. Ei miettikää, ne heitot pitää olla kunnollisia. Puolivälin lattiaa. Keskittykää siihen työhön. Älkää peleiltä, tehkää kunnolla. Keskittykää siihen, että se kaveri pitää saada kiinni se teidän heikko. Ei se saa olla mikä tahansa roiskaisu. Toinenkin on valmis, niin pallo lähtee. Lattian kautta. Isokia, me jäämme paikoille. Koko ajan liikekäynnissä. Heikka, nyt tuli tuomio. Kyllä, perusasennut näyttää. Sitten on meille hyöty, että me opetetaan jalkoja lihakset ja keskivartalo siihen, että tää on meidän toiminta-asento. Tasapainon menetys. Hyvä pojat. Noi just, muistakaa asento Tuomas, täällä on ihan hyvä. Me osataan myös pystyssä hoitaminen. Seuraavalle, just näin. Just, nyt alkaa. Noniin. Näin. Tästä tulee. Eikä väkiä. Tässä on todella lyhyt reagointiaika. Niin kuin näin. Niin vaikka heitossa ei tarvi olla voimaa, niin siinä ei ole aikaa. Näin. Nopea pystyy. Hyvä jätkä. Näin. Pääsiä koitte matolle jätä sitä palloa, niin nopea ylös, pallo. Hyvä. Tulee ketterystä, nopeus, katse, käsikoordinaatio. Hyvä. Oikein mediasta. Miten toi oikein selkä? Sä putosit viimeksi, nyt vaihtuu. Aamin satuttaa saakka, niin mä tippaan sitä kaamista. Peukalosta lähdään. Tuli tästä käsiltä kerran. Ensin kunnon ote. Lähtee. Ote pidä yhtään. Hyvä. Ja ruotona tuli.
Täysvauhti on. Lisätään yksi hyppy enemmän sillä samalla jalalla. Elikkä... Eteen kaatumatta. Ei ole yhtään väliä, vaikka se vähän olisi alapuolella puominkin. Jalka takaisin. Käytte pystyssä välillä. Uusi kyykky ja toinen jalka. Alaspäin Pete. No niin. Nyt ei ole vieläkään ihan, mutta lähellä. Ja nyt alatte tehdä syväkyykky aina kun pallo lähtee kädestä. Vaihto. Hyvä. Oikein hyvä. Molemmat jalat. Hyvä. Älä niin alhaalta lähde, että sillaista saat tehtyä. Siitä lähdet. Noin. Kyllä. Siis pysy siinä.